mikä on tilanne meidän... saammeko me kuulla Oikeus elää -mielenosoittajilta puheenvuoron? Mä kohta käyn tsekkailemassa asiaa, mutta huudetaan meidän yhteistä iskulausetta, joka kuuluu... Oikeus elää! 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 Meillä kaikilla naaman väriin, hiusten pituuteen, jalkojen paksuuteen, uskonnollisuuteen, poliittisuuteen, mihin vaan katsomatta meillä on oikeus elää. Ja kaikki me päähän potkitut, kaikki me, jotka ollaan täällä tänään, kaikki ne kaverit, jotka me kutsutaan taatusti sinne syyskuun toisen päivän joukkovoima mielenosoitukseen. Kaikki me tiedetään se, että köyhillä ei ole varaa asettua toisiaan vastaan. Meidän täytyy pitää yhtä, mutta me treenaamme sitä tänään vielä. Mutta ennen sitä, me saamme kunnian kuulla puheenvuoron irakilaiselta Ezu Leitiltä. Tervetuloa! Welcome! Sinisalolainen kääntää hänen puheensa. Hello everyone! Hello! And thanks for your support. We are here as asylum seekers for stop deportation and right to live. Hei ja kiitos paljon teidän tuesta. Ja tosiaan olemme turvapaikanhakijoiden mielenosoitus ja meidän nimi on Oikeus elää. Vastustamme pakkopalautuksia. And we are happy for to continue and you are standing with us. Olemme tosi iloisia, että olemme saaneet jatkaa mielenosoitusta ja olemme myös todella iloisia ja kiitollisia siitä, että te tuette meitä. And thank you again. Kiitos oikein paljon, Esu. Kiitos paljon, Sini. Thank you so much. Solidaarisuudessa, toisiemme tukemisessa, siinä on avain. Sitä ei voi jättää, sitä ei voi olla arvostamatta liikaa.